Minusta tuommoinen ei ole mitään musiikkia, se on ihan tuommoista höpö-höpö-hommaa, että yrittää päästä vain listoille ja kaiken maailman esityksiä tekee, mutta et sinä saa mitään tuommoisia YouTube-tuloja, kun tuossa on noita seksikkäitä nukkeja ja ihmiset niinku tyydyttää itseään, kun ne luulee, että ne on eläviä. Haista sinä, kuule, kukkane, senkin idiootti.